Mitäs tuossa 6-3 tilanteessa niin joukkueelle sanoit, minkälaisia asioita tuolla vaihtopenkin vieressä pojalle kerroit, että tämmöinen hyvä nousu saatiin aikaan? No, kyllä se nousu varmaan lähti liikkeelle oikeasti jo sieltä toisen erätauon jälkeen. Siellä puhuttiin paljon siitä, että tämä on pakko kääntää. Että pojat mun mielestä käveli, oli huolimattomia noin 45 minuuttia koko pelistä ja viimeisen vartin pelasi hyvin. Ja siitä sitten voitto tuli. No vaikutti siltä, että siinä kolmannen erän aikana niin rupesitte pelaamaan paljon aggressiivisemmin, karvasitte ylempää ja sieltä tavallaan niin nipakokselta loppui nopeasti se aika ja tila. Oliko tämä tämmöinen selkeä muutos, mitä tehtiin, että nyt korkeammalta ja aggressiivisemmin? Kyllä se oli aika selkeä muutos, mutta itse asiassa parin kentän piti sillä lailla pelata ihan alusta lähtienkin. En toki tiedä sitten, miksi niin ei tapahtunut, mutta onneksi nyt lopussa sitten saatiin jalat liikkeelle ja herätys koko joukkueelle. Valmentajallakaan ei siis usko loppunut siinä 6-3 tilanteessa, vaan luotit, että vielä tässä on minuutteja jäljellä. No, jos totta puhutaan, niin on sitä nyt suuremmastakin suosta noustu, että ei tuo 3 maalin tappio nyt mikään suuri juttu tälle joukkueelle ole. Että on sitä ollut suurempiakin murskanumeroita ja siitä on silti noustu. No tosiaan 4 ottelua, 4 voittoa, sarjan piikkipaikka. Onko ISBn tavoite palata takaisin divariin? No, mennään peli kerralla ja katsotaan sitten kauden jälkeen. Ei voi sanoa, että se nyt suuri tavoite on sillä, että ei maailma kaadu, vaikka ei noustakaan, mutta en mä tiedä. Joka kerta, kun tuomari viheltää pilliin, niin pitää koittaa voittaa. Vaikka kärkipelissä voitto tulikin, niin taisi jäädä kuitenkin paljon parantamista vielä tuleviin peleihin. Jos kerran 45 minuuttia vähän käveltiin ja sitten viimeinen 15 minuuttia pelattiin. No kyllä, se on kyllä fakta, että kyllä pojat oli mun mielestä aivan unella. En tiedä, oliko liian mukava bussimatka tänne vai mistä se johtui, mutta kyllä pojat oli unella sen 45 minuuttia, että onneksi komiapaarin avajaiset on vasta tänään, että ei ollut kavereista kukaan ainakaan komiapaarissa eilen. Ja voiton jälkeen, ja kun tämmöinen jännittävä peli kaiken kaikkiaan jatkoaika voitto, niin varmasti kuitenkin vähän tahmean pelinkin jälkeen, niin hymy on herkässä. No kyllä se näin on, mutta kyllä tuolla joutuu linjautua sen surullisen kuuluisan leijonavertauksen taas kerran käydä läpi, että ei se leijona siellä leijona savannilla, ei se ilmaiseksi niitä kauriita syö, että kyllä se joutuu siellä vähän juosta ja taistella, ja kyllä tänään pojat sitten heräsivät vasta sen kolmannen erän alun jälkeen siihen leijonan rooliin, mikä heille kuuluukin.